Ja Jumalan rauhaa kaikille. Tässä aiheena on hyvän tekemisen perussääntö. Mä usein mietin sitä, kuinka itse kohtaan toisenlaisia ihmisiä. Kun joku on erilainen, kun joku ei istu niihin normeihin, jotka on asetettu, kuinka me kohtaamme hänet? Jos me näemme humalaisen kaatuneen maahan tuolla pakkasessa ja hän ei pääse sieltä ylös, pysähdytäänkö me katsomaan, onko kaikki hyvin? Vai kävelemmekö me ohi? Kun näemme kerjäläisen, joka istuu tuolla kadun kulmassa, annammeko omastamme vai kävelemmekö ohi? Kun asunnoton palelee pakkasessa, antaisimmeko hänelle takin päältämme vai menemmekö lämpimään kotiimme? Mä mietin itse paljon, että mitä mä tekisin noissa tilanteissa. Se takin antaminen päältä voisi olla aika iso juttu. Tässä on Matteus 25, 35-40. Sillä minun oli nälkä, ja te annoitte minulle syödä. Minun oli jano, ja te annoitte minulle juoda. Minä olin outo, ja te otitte minut huoneeseenne. Minä olin alaston, ja te vaatetitte minut. Minä sairastin, ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa, ja tulitte minun tyköni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua? Tai janoisena ja annamme sinulle juoda? Ja milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme? Tai alastona ja vaatetimme sinut? Milloin me näimme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi? Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä velistäni, sen te olette tehneet minulle. Jeesus puhuu tässä kohdassa myös lähimmäisen rakkaudesta. Rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Ja Jumala on luonut ihmisen omaksi kuvakseen. Jeesus myös kehottaa rakkauden kaksoiskeskussa rakastamaan Jumalaa eniten. Luukas 10:27. Me käännetään selkä apua tarvitsevalle. Ja siis siinäkin viisautta käyttäen, ettei me ihan kaikkia lähetä tuolla, vaikka kaikkien vedätykseen. Niin jos ihminen on tosi hädässä ja me käännetään se selkä, niin rakastetaanko me silloin Jumalaa eniten? Koko maailmaa me ei voida auttaa, mutta totisesti se, minkä me teemme yhdelle näistä vähäisimmistä, sen me teemme Jumalalle, Jeesukselle, sen me teemme hänelle. No, kuinka meidän seurakunta ottaa uudet ihmiset vastaan? Mutta itse otettu täällä vastaan semmoisella rakkaudella, mitä mä en ole missään saanut kokea, kun mä oon tullut tänne seurakuntaan ensimmäistä kertaa. Mä olin aivan äimistynyt, että mua rakastettiin täällä ventovierasta ihmistä niin valtavan paljon, että mä olin täynnä rakkautta, kaikki ihmiset. Mä olin iloisia, että mä tulin tänne. Mutta kun meille tulee tuosta piltin ovesta sisään joku, katsommeko me ulkokuorta vai katsommeko me uudesti syntymisen kautta Jeesuksessa Kristuksessa tätä ihmistä? Jokainen, kuka syntyy uudelleen hänessä, on uusi luomus ja entinen on pois pyyhitty. Jumala ei muista entistä minäämme, vaan näkee uuden luomuksen poikansa kautta. Meidän yhteiskunnallinen asemamme pitkälle määrittelee sen, kuinka meitä yleensäkin kohdataan. Jos nyt tuosta ovesta kävelee sisään, hyvässä yhteiskunnallisessa asemassa oleva ihminen, joka näkyy ylöspäin, toivotammeko hänet sydämellisesti tervetulleeksi, saatamme jopa halatakin, vaikka hän olisi ventovieras ihminen. Ja vastakohtana, jos siitä kävelee tatuoitu linnanvenkula, kuka on kuitenkin uudesti syntynyt ja pelastettu, kohdataanko me häntä sillä samalla rakkaudella? Mennäänkö me, toivotetaan tervetulleeksi, jopa halataan häntä? Vaikka hän olisi esimerkiksi tappanut useita ihmisiä entisessä elämässään, mutta olisi saanut armon pelastua. Otammeko me ihmiset vastaan katsomatta heidän menneisyyttään? Onko meillä oikeutta päättää,
Kuka on armollinen Jumalan edessä? Vai annammeko tuomiovallan hänelle, kelle se kuuluu? Toinen Korintolaiskirja 5, 17, 19. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Mutta kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut meidät itsensä kanssa Kristuksen kautta ja antanut meille sovituksen viran. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Näin sanoo sana. Näin sanoo Jumala. Mä oon itse entinen vanki, varas. Mä oon ollut vankilassa lähes 10 vuotta. Oon tehnyt niin pahoja asioita, että niitä ei tiedä kuin Jumala. Silti mä oon saanut armon. Kaikki entinen on pois. Ja on vain uusi luomus Herrassa, Jeesuksessa, Kristuksessa. Mulla on tatuointeja, jota mä kannan loppuelämäni ihossani. Ne kertoo sitä, että mä en ole elänyt ihan tavallista elämää, koska ne ei ole niitä ihan tuolla liikkeessä otettuja tatuointeja. Mutta kun sä katsot mua, mitä sä näet? Näetkö pelottavan narkomaanin, Linnan Venkulan? Vai näetkö ihmisen, kuka on arvokas Jumalalle? Erottaako mun menneisyyteni mut Jumalasta? Ei. Se tuo mut lähemmäs Jumalaa. Se muistuttaa aina mua siitä, kuinka paljon mä oon saanut anteeksi. Luukas 7, 44, 48. Naiseen kääntyen hän sanoi Simonille, näetkö tämän naisen? Minä tulin sinun taloosi. Et sinä antanut vettä minun jaloilleni, mutta tämä kasteli kyynelillään minun jalkani ja kuivasi ne hiuksillaan. Et sinä antanut minulle suudelmaa, mutta tämä ei ole lakannut suutelemasta minun jalkojani siitä asti, kun tulin sisään. Et sinä voitanut öljyllä minun päätäni, mutta tämä voiteli hajuvoiteella minun jalkani. Sen tähden minä sanon sinulle, tämän paljon synnit ovat anteeksi annetut. Hänhän näet rakasti paljon, mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Tässä tilanteessa Jeesus oli kutsuttu Simonin kotiin, kuka oli fariseus, ja Simon ei katsonut tarvitsevansa Jeesukselta mitään. Nainen taas oli kylässä tunnettu syntinen nainen, kuka eli haureutta harjoittaen. Hän tarvitsi kaiken Jeesukselta. Hän sai paljon anteeksi. Hän myös rakasti paljon Jeesusta. Hän rakasti paljon Jumalaa. Simon fariseus ei kokenut itseään syntiseksi. Siksi hän ei myöskään osannut rakastaa kuten tuo nainen, joka ei ollut ihmisten silmissä mitään. Kumpi rakasti Jumalaa enemmän? Kumpi ymmärsi armon merkityksen? Mä en halua tässä nostaa ketään toisen yläpuolelle rakkauden määrässä, enkä arvostella ketään, mistä me tullaan ja kuka osaa rakastaa enemmän, kuka vähemmän. Meidän kuitenkin tulisi muuttua enemmän Kristuksen kaltaiseksi ja mennä sinne, minne hänkin meni. Kaikkein huono-osaisempia syntisimpien luokse, kertomaan itsessään, kuinka valtava on Jumalan rakkaus ja kuinka paljon Isä Jumala meitä rakastaa. Jeesus tiesi koko elämänsä ajan, että hän kuolee ristillä ihmiskunnan tähden. Silti hän rakasti. Hän rakasti enemmän kuin kukaan on koskaan pystynyt ihmisenä rakastamaan. Me ei koskaan pystytä samaan kuin Jeesus, mutta me voidaan tavoitella sitä, opetella rakastamaan ja tuntemaan se armo, joka meille on annettu. Mieti sydämessäsi, oletko sinä ymmärtänyt, minkä armon ja millaisen armon sinä olet saanut? Pystytkö antamaan sen saman armon myös muille, heillekin, joilla ei ole yhteiskunnallista statusta? Tee yksi hyvä teko, niin huomaat, kuinka se sinua siunaa. Anna omastasi, niin saat tuplaten takaisin. Anna heille, kellä ei ole mitään. Koska kuitenkin se lesken ropo oli arvokkaampi Jumalan silmissä. Mulla itselläni on vaikea kohta siinä,
Mun on vaikea rakastaa olla armollinen niin sanottuja hyväosaisia ihmisiä kohtaan. Mun on vaikea kohdata ihmisiä, ketkä on niin sanotusti hyvässä yhteiskunnallisessa asemassa. Mutta mun on helppo rakastaa olla armollinen heikommassa asemassa olevia kohtaan, koska se rakkaus on mulle itsestään selvää. Olen mä itse kokenut, mitä on olla maailmassa kylmissään, nälissään, rahattomana ja ylenkatsottuna. Mutta mun rukous on se, että Herra antaisi mulle nöyrän sydämen, että koskaan ylpistyisi, jos mä joskus satun elämään niin, että mulla ei olisi puutetta mistään. Jumalan armosta mä saan päivittäin palvella häntä heidän parissaan, joilla ei ole totisesti mitään. Siellä on kurjuutta, todellista inhimillistä kurjuutta. Ihmiset seisoo leipäjonossa saadakseen jokapäiväisen leipänsä. Monella ei ole edes pussirahaa, vaan he kävelevät kymmeniä kilometrejä säässä kuin säässä, saadakseen hetken tulla kohdatuksi arvokkaina ihmisinä. Ihmisinä, keitä rakastetaan. Tuo vähäosasten kanssa oleminen on edelleen mun arkipäivääni, mutta Jumalan armosta mä saan olla se ihminen, kuka saa ojentaa sen auttavan käden. Mä saan rakastaa niitä ihmisiä ja kertoa heille näillä kohtaamisilla, kuinka paljon Jumala rakastaa heitä. Minussa itsessäni ei ole tuota rakkautta, mutta Jumala antaa sen rakkauden, joka tulee läpi jopa ilman sanoja. Uskon tietä kulkiessa me kasvetaan joka päivä. Me Herramme opettaa meitä joka hetki, jos vain me osaamme kuunnella ja olla kuuliaisia hänelle. Herra puhuu meille koko ajan. Kuuletko hänet? Vaikeita minulle itselleni on olla nöyrä ihan jokaisen ihmisen edessä. Mä joudun edelleen juoksemaan pää edellä seinään. Mutta enää vain kerran. Entisessä elämässäni mä hakkasin päätä seinään jatkuvasti. Nyt mä opin yhdestä kerrasta nykyään. Että Herra on armollinen siinä mielessä, että ei tarvitse juosta kuin kerran päällä seinään, niin se menee silloin perille, mitä Herra tahtoo, jos ei taivu Herran tahtoon. Ja silti mä toimin vastoin Jumalan tahtoa joka päivä. Joka päivä mä en itse tee sitä, mitä Jeesus kehotti meitä tekemään yhdelle näistä vähimmistä. Ja henkilökohtaisesti mä näen, että tuo kuka on vähäisin, ei se vaan katso sitä välttämättä, millaisessa asemassa ihminen on yhteiskunnassa, vaan sitä, mikä on hänen sydämensä ja sielunsa tila. Onko hän saanut kohdata Jumalan rakkauden ja Kristuksen sovitustyön kautta annetun armon. Kun menen vankilaan viemään evankeliumia ja ihminen ottaa Jeesuksen Herrakseen, tai tuolla kohtaa vähäosaisia, esimerkiksi ihmisiä, joka perushygienia nyt ei ole mitenkään mainittavaa, että tuoksu voi olla aikamoinen, mutta hän tekee uskon ratkaisun ja ottaa Herran Jeesuksen Kristuksen elämänsä Herraksi ja syntyy uudelleen. Ollaanko me valmiita ottamaan rakkaudella avoselin vastaan tämmöinen ihminen? Mun otsessani ei lue entinen vanki. Siinä ei lue entinen narkomaani. Mä toivon, että mun otsessani lukisi, Jeesus rakastaa suakin. Mä oon pohtinut, että voinko tuoda omaan kotiseurakuntaani uudesti syntyneen ihmisen, vankilasta, vähäosaisen tai muuten tuolta, joka ei nyt välttämättä ulkoisesti ole mitenkään hirveän miellyttävän oloinen, mutta pelastunut. Koska ensimmäiset kokemukset meidän uskoontulojen jälkeen, kun me mennään seurakuntaan, vaikuttaa ihmiseen ja siihen kasvuun, johon hän saa juurtua Herrassa. Ollaanko me valmiita avaamaan ovemme kelle tahansa, kuka on löytänyt pelastuksen ja etsii omaa seurakuntaansa? Ei se ole suinkaan helppoa kaikille kohdata ihminen, kuka tulee aivan eri maailmasta kuin sinä tai minä. Mutta se riittää, kun me yritetään parhaamme mukaan kohdata erilaisia ihmisiä.
Ei meidän tarvitse olla täydellisiä, heti pystyä niin kuin täysin rakastamaan kaikkia tasa-arvoisesti, mutta me voidaan aina yrittää. Mä koen, että Isä Jumala katsoo oikein erityisesti rakastaen heitä, ketkä edes yrittää. Täydellisiä meistä ei tule, mutta me voidaan aina tehdä parannusta. Me saadaan tehdä parannusta. Hyvän tekemiseen ei tarvita paljon. Rakkaus voittaa kaiken. Rakkaus on se suurin. Sanojakaan ei tarvita, jos voimme rakastaa jokaista ihmistä omana arvokkaana itsenään. Jumalan rakkaus loistakoon meistä, kun kuljemme maailmassa, niin että se rakkaus koskettaa ihan jokaista vastaan tulijaa. Pienistä teoista syntyy vuolas virta. Kokeile pieniä tekoja, kuten juurikin hymy, ystävällinen sana. Levitä ympärillesi Kristuksen rakkautta, joka on sinussa itsessäsi. Hyvän tekemiseen riittää jo hyvä tahto, sillä se tahto tehdä hyvää saa meidät yrittämään, vaikka siinä emme koskaan saavuta täydellisyyttä. Mä uskon, että meillä jokaisella on se hyvä tahto. Loppu Filippiläiskirje 2, jakeet 1-11. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon. Tuli ihmisten kaltaiseksi, ja hänet havaittiin olennoltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän myyryytti itsensä, ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut, ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien pelvien pitää Jeesuksen nimeen notkistuman, sekä niiden, jotka taivaissa ovat, että niiden, jotka maan päällä ovat, ja niiden, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustaman Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra.